Eli heissän taas vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa mulla olisi niin paljon juttuja, mitä mä haluaisin sanoa, mutta mä yritän nyt tiivistää nää jotenkin tällaiseen pienen yhtenäiseen pikkupätkään, että tästä intros ei tulisi hirveän pitkää. Eli tosiaan tässä on käynyt semmonen hauska juttu, että me ollaan saavutettu 200 tilaajaa. Mä en pysty oikein vieläkään tajuta, että ihan oikeesti. Tällä hetkellä me ollaan 200 tilaajan spessua miettimässä. Mikä on ihan huikeeta ja mä oon ihan tosi kiitollinen kaikille, jotka on ensinnäkin tilannut mun kanavan ja ketkä on kattonut mun videoita ja jaksanut kommentoida ja tsempata mä eteenpäin. Niin kuin kiitos ihan sinullekin, joka tällä hetkellä tätä videota katsot. Kiitos ihan super paljon. Ja tosiaan, niin kuin mä oon jo aika monta kertaa täällä vinkkaillut ja IG:nkin puolella asiasta vissiin maininnut, niin 200 tilaajan spessuksi mä oon ajatellut tehdä Q&A:n. Eli tosiaan, meillä on itse asiassa aika monta paikkaa, missä te halutessanne voitte käydä laittamassa mulle kysymyksiä. Esimerkiksi tämän videon kommentteihin saa laittaa kysymyksiä. IG-direktissä voi tulla laittamaan kysymyksiä. Mä tuun julkaisemaan IG:seen yhden uuden kuvan, jonka kommentteihin mä myös tuun pyytämään kysymyksiä. Feel free to kysyä kysymyksessä ihan missä alustalla haluat. Mä sitten niistä valikoin. Jos niitä nyt tulee sen verran, että mulla jotain valinnanvaraa jää, niin ne kysymykset, mitkä mä sitten otan siihen videolle. Ja ne kysymykset saa tosiaan liittyä ihan mihin vaan. SSO:hon tai IR-elämään. Otan vastaan ihan kaikki kysymykset, mutta kaikkien en välttämättä vastaa. Sanotaan näin. Ja vielä ihan super paljon kiitos kaikille. Ihan kaikille. Mä oon niin onnellinen. Mä en edes ikinä voinut kuvitella, että niinku me saavutetaan 200 tilaajaa jo näin nopeasti. Kiitos. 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 Mä en tiedä, miten saisin niinku kiitettyä teitä edes tarpeeksi. Yritän kiitellä tässä niinku matkan varrella koko ajan, niin ehkä se kasaantuu semmoiseksi sopivan suureksi määräksi sitten kiitoksia. Mutta tosiaan siinäpä oli nyt alkuinfot. Voisin vielä tässäkin videolla itse asiassa mainita siitä, että mä tosiaan on järkkäämässä Meet & Greetin Karrotkovella sunnuntaina, tämän viikon sunnuntaina, 11. päivä. Meetti on noin kello 17-18 aikaan, kukaan ei ole siihen väittänyt mitään vastaan, joten siihen aikaan se myös tulee olemaan se meetti, ainakin näillä näkymin. Ja ekana me tavattais siis Smallandissa sen mummon mökin edustalla ja siitä sitten lähettäis eteenpäin. Mutta se siitä miitistä ja kaikesta mustakin höpötyksestä. Tämän videon aiheena siis tosiaan ois, että me katsellaan vähän, että mitä kaikkea mun pitää säätää ennen kuin mä pääsen aloittamaan kuvaamista. Ja mitä kaikkea muuta mä niin kuin täällä SSO:n puolella teen yleensä ennen kuin mä aloitan kuvaamisen. Eli vähän maide-tyyppinen, mutta me vaan katsotaan enemmänkin, mitä mä teen ennen kuvaamista ja mitä mä valmistelen asiat ennen kuin mä aloitan kuvaamaan. Mutta mennään pidemmittä puheitta itse videon pariin. Elikkäs ihan ekana ennen kuin mä kuvaan mitään mun videoita, niin totta kai mulla pitää olla joku idea siitä, että minkä videon mä haluan kuvata. Mutta videot mä joko on suunnitellut itse etukäteen tai sitten mun pikkuveli on auttanut mua niiden videoiden ideoimisessa. Ja sit mä vaan lukkaan sisään SSO:hon ja yleensä suunnistan suoraan mun kotitalliin. Kaikki siis alkaa siitä, että mä valitsen hevosen, jolla mä haluan sen kyseisen videon kuvata. Ja yleensä tää on tosi ongelmikasta, koska musta tuntuu, että mä ratsastan joka videossa samalla hevosella, vaikka todellisuudessa se ei tosiaan ole niin, vaan mä otan aina, tai ainakin pyrin aina ottamaan eri hevosen joka videolle, mut silti musta aina vaan tuntuu, että mä menen aina sillä samalla hevosella ne kaikki mun videot.
Ja sit se on aina hirveän vaikeeta päälitää, että minkä hevosen mä nyt tällä kertaa ottaisin. Mut sit jossain vaiheessa mä tuun johonkin tulokseen ja onnistun valitsemaan sen kyseisen hevosen, millä mä haluan sen videon kuvata. Ja tällä kyseisellä videolla, mitä mä nyt kuvaan, se valikoitui olemaan Diamond Crush. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon valinnut sen hevosen, jolla mä haluan tän videon kuvata, niin sitten totta kai loogisestikin mä meen ja valitsen mulle asukokonaisuuden. Ja mä itse asiassa en nyt jotenkaan osannut ajatella järkevästi, että mä olisin voinut kuvata ennen kuin mä alan sitä videota kuvaamaan, kun mä teen tän asun. Koska sitten tässä olisi ollut jotain materiaalia siitä, kun mä teen tän asun. Mutta tosiaan mä nyt en älynyt sitä tehdä. Mä tein tämän asun ja aloin vasta sitten kuvaamaan. Ja tosiaan siis tilannehan on se, että tähänkin asuun mä ostin yhden paidan. Ja sitten mä totesin, että ei se ollutkaan kiva paita. Ja sitten mä ostin tän. Eli tosiaan tää mun asujen tekeminen on välillä vähän mielenkiintoista. Mutta tosiaan mä teen asun, joka on välillä helpompaa ja välillä vähän vaikeampaa. Ja sitten päästään kohta seuraavaan juttuun, kun mä eka oon laittanut nää kaikki juskat takas tänne mun kaappiin. Ja siis tosiaan yleensä, kun mä tänne SSO:hon lokkaan, niin mulla on alla sen edellisen videon hevonen ja varusteet. Eli ne pitäisi tosiaan aina ottaa pois ja laittaa kaappiin. Kiitos tästä, Ydris. Olisimme pärjänneet ilmankin. Mutta tosiaan, sitten kun mä oon valmis suurin piirtein, että mä oon valinnut hevosen ja valinnut varusteet ja oon jotenkuten tyytyväinen siihen, miltä mä näytän ja miltä mun heppa näyttää, niin sitten me lähdetään kotitallista ulos. Ja seuraava asia, minkä mä teen ennen kuin mä alan videota kuvaamaan, on se, että mä etin itselleni jonkin sortin kuvauspaikan. Eli mä mietin, että yleensä siis intron kuvauspaikan etsin ennen kuin aloitan videota kuvaamaan. Ja joskus mä valitsen mun kuvauspaikan sen perusteella, miten hyvin se sopisi yhteen vaikka mun asun kanssa. Ja tällä hetkellä mulle tuli mieleen, että me voitaisiin nyt etsiä joku sellainen kukkapelto, missä olisi pinkkejä kukkia. Tai mennä vaikka gardenille, kun siellä ainakin on kukkia. Mä en muista, onko siellä jotain pinkkejä kukkia, mutta käydään katsomassa. Niin tosiaan välillä mä valitsen siis intron kuvauspaikan sen perusteella, että miten kivasti se sopii mun asun kanssa yhteen. Ja välillä saattaa olla silleenkin, että mä oon ratsastellut täällä ympäriinsä ja todennut, että oi vitsi, toi on kiva paikka, tuossa olisi kiva kuvaa intro joskus. Niin sit mä saatan ihan vaan suunnitella mun asun sen paikan pohjalta, sen paikan värien pohjalta, että mä voisin kuvata siinä paikassa mun intron. En mä tiedä, tuli se hirveän monimutkaisesti selitettyä, mutta toivottavasti ymmärsitte. No niin, eli tää nyt ei ehkä mä oon parhaiten soinut tämän mun asukokonaisuuden kanssa yhteen, mutta olisikohan vasten ehkä kivempi kuvata. Eli sitten kun mä tosiaan oon löytänyt jonkin sortin intron kuvauspaikan, niin sitten mä yksinkertaisesti laitan kuvausohjelman päälle ja alan höpöttää. Ja siitä se videon kuvaus oikeastaan niinku lähtee. Ja välillä ennen kuin mä kuvaan jotain mun videoita, niin saattaa myös olla, että mä esimerkiksi kirjoitan valmiiksi paperille jotain juttuja, mitä mä vaikka haluan sanoa siinä videolla tai haluan tehdä siinä videolla. Että jos se on vaikka, no esimerkiksi tämänkin videon mä olisin voinut
valmiiksi kirjoittaa jollekin paperille, vähän laittaa suuntaviittaa, että mitä mä haluan tässä videolla sanoa ja mitä mä haluan tässä videolla kuvata. Mutta musta tuntuu, että tää oli jotenkin niin yksinkertainen idea, mä kuitenkin tiedän suunnilleen ja muistan suunnilleen, että mitä kaikkea mä teen ennen kuin mä videota alan kuvata. Joten sit sen takia mä nyt vedän tän tavallaan hatusta tän koko videon. Tässä siihen mun kuvauksen aloittamisprosessiin, tai ennen kuin mä alan varsinaista videota kuvata, niin kuuluu se, että mä testaan, että toimiiko mikki, toimiiko äänet, toimiiko kuvausohjelma, toimiiko kaikki halutulla tavalla. Ja sitten yleensä mä myös säätelen vähän SSO-ääniä hiljaisemmalle, ettei ne peitä ihan kaikkia muita ääniä allensa. Ja videosta riippuen mä saatan myös valita mulle soittolistan Spotifysta ennen kuin mä alan kuvaamaan. Että mä kuuntelen samalla musiikkia kuin mä kuvaan, mutta se riippuu ihan videosta. Esimerkiksi koulutusvideot on sellaisia, millä mä saatan kuunnella samalla musiikkia, kun mä kuvaan niitä. Koska koulutus on sen verran... No, ei niin lempipuuhaa, niin sen takia mä kuuntelen musiikkia, että siitä tulisi jotenkin mielekkäämpää. Tossa muuten olisikin yksi idea, että miten tehdä koulutuksesta vähän mielekkäämpää tai... Miten olla tylsistymättä kouluttamiseen? Tykkäisittekö tollasesta videosta? Kommentoikaa ihmeessä, niin yritän toteuttaa sitten, jos te haluaisitte tollastakin videota nähdä. Olisiko asia nyt silleen, että me ollaan käsitelty, mitä mä teen ennen kuin mä alan kuvata videota? Siis se, mitä mä teen ennen kuin mä kuvaan videoita, ei oo mitään maailman suurinta työsarkaa. Paitsi että asukokonaisuuden tekemisessä saattaa välillä hyvinkin vierähtää pitkäkin tovi. Vaikka... Puolesta tunnista tuntiin saattaa mennä sitä, kun mä pähkäilen mun asua. Ja saattaa olla, että alkuidea on niinku ihan joku täysin erilainen kuin mitä se itse lopputuote onkaan sitten. Se on aika mielenkiintoinen prosessi tää mun asujen tekeminen aina välillä. Tai aika useinkin. Mutta ei mulle sitten tällä videolla varmaan enää hirveästi muuta juttua sitten on höpöteltäväksi. Kiitos tosi paljon, jos sä katsoit tämän videon tänne asti. Ja kiitos ihan super paljon, että sä oot ollut mun kanavan matkaa seuraamassa. Ja kiitos vaan niinku kaikesta ylipäätään. Niin, ja heitä ihmeessä sinne kommentteihin niitä kysymyksiä. Tai vaikka Instagramin direktiin tai minne ikinä nyt haluutkaan. Niin ehkä sitten nähdään niitä siinä Q&A-videossa. En osaa sanoa tarkasti, että milloin tää Q&A tulee julkaistuksi, mutta yritän mahdollisimman pian sen tänne saada. Riippuu miten nopeasti mä saan niitä kysymyksiä teiltä, niin sitä nopeammin se video sitten ilmestyy paikalle. Mutta eipä mulle sit varmaan muuta tällä kertaa. Tykkää ihmeessä tästä videosta, jos tää oli sun mielestä ees jollakin tavalla mukavaa katsottavaa. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos sä et halua missata yhtäkään tulevaisuuden videota. Ja sitä pikkusta kellonkuvaa painamalla sä vielä oikein varmistat, että saat ilmoituksenkin sitten jokaisesta videosta. Mutta me nähdään sit oikeastaan varmaan ensi videon parissa, joka olisi sitten päivitysvideo torstaina. Siihen saakka se olisi sitten. Moikka!